Arvoisa kauppaseuran puheenjohtaja. Hyvä juhlaväki. Ja erityisesti ministeri Ilkka Kanerva, jolla tämän historian sivuilla on oma erityinen roolinsa. Hän oli juhlapuhujana myös 20 vuotta sitten, kun kauppaseura täytti 100 vuotta. Kun minulta kysyttiin, olisinko halukas kirjoittamaan Rauman kauppaseuran historiaa, olin aika epäilevä. Tämä johtui muutamasta asiasta, joista ensimmäinen on se, että mä olen ensimmäisen julkaistun kirjallisen juttuni tehnyt täällä Raumalla. Se oli vuonna 1957. Teljan teiniyhdistyksellä oli kekkerit, bileet täällä. Olin silloin Teljan teiniyhdistyksen puheenjohtaja ja jostain syystä sitten minä kirjoitin semmoisen referaatin siitä tilaisuudesta, joka tarjottiin lehdille. Ja sitten kun se ilmestyi lehteen, niin se lyhyt juttu, muutama rivi, niin joka ainoassa lauseessa oli joku virhe. Otsikon muistan hyvin, koska siellä esitettiin Jukka Virtasen kirjoittama tämmöinen sketsi. Ja mä olin lykännyt sen siihen otsikkoon nimellä Aukeita aloja. Totuus oli, että sen nimi oli Aukion kuvia. No, jonkun verran sitten lohdutti ehkä se, että sen jutun julkaisi vain Satakunnan Kansa, ei Länsi-Suomi. Mutta hyvä opetus se oli. No, toinen asia oli sitten se, että mä olen tehnyt muutamia tämän sorttisia historiakirjoja. Ja niihin sisältyy aina pari ongelmaa. Ensimmäinen on se, että arkistot tämmöisillä vapaamuotoisilla tai vapaaehtoisilla yhdistyksillä on yleensä ne on jossain pöytälaatikoissa, jos ovat sielläkään, ja niiden löytäminen on aikamoinen työ. Arkistojen hoitamiselle ei yleensä jää tämmöisissä yhteisöissä kovin paljon aikaa. Kun kirjoitin Helsingin suomalaisen klubin historiaa, niin mä tästä asiasta sitten jatkuvasti huomautin, että onhan ihmeellistä, että arkistot on näin ja näin, että ei ole mitään tietoa. Ja ilokseni se johti siellä siihen, että arkistot lähdettiin laittamaan kuntoon. Professori Olli Alho otti tämmöisen projektin, ja kun mä tein siitä uuden painoksen tässä 2 vuotta sitten, niin se olikin jo paljon helpompi, kun ne arkistot oli olemassa. Suosittelisin Rauman kauppaseurallekin arkistoprojektia. Sitten on se toinen ongelma, kun nämä aina perustuu niin kuin ihmisten haastatteluihin tietysti keskeisiltä osiltaan, niin se yleinen ilmiö on, että kukaan ei muista mitään. Tai jos muistaa, niin muistaa vain sellaisia asioita, joita ei voi lehteen tai kirjaan kirjoittaa. Kyllä tämä koski tilannetta Rauman kauppaseuran historian kohdallakin. Sitä paitsi tietysti nämä muistelmat aina tämmöisiä hyvin subjektiivisia. Kun mä kirjoitin Helsingin suomalaisen klubin historiaa, niin haastattelin pitkäaikaista puheenjohtaja Tauno Angervoa, ja siis Pohjolan puheenjohtaja. Ja
puhuttiin siitä historiasta ja mä sitten kysyin Angervalta, kun tiesin, että hän oli aikaisemmin ollut paljon tekemisissä Urho Kekkosen kanssa. Välit meni sitten siinä 68 presidentinvaaleissa, mutta 40-luvulla, 50-luvulla paljon. Ja mä kysyin sitten Angervalta, että miten Kekkonen, kävikö siellä suomalaisen klubilla koskaan? Ei, Angervo melkein vihastuen, että hänhän vihasi suomalaista klubia, ei hän käynyt koskaan siellä. Mä olin sit löytänyt just tämmöiset vieraskirjat, joita Helsingin suomalaisen klubilla pidettiin. Niitä oli jäljellä sieltä 40-luvun alusta ihan vuoteen 58 asti, jolloin klubi siirtyi uusiin tiloihin. Mä rupesin silloin sit katselemaan just näitä vieraskirjoja, joihin oli vaan merkitty aina se vieraat ja isäntä. Ja sitten mä huomasin, että vuodesta 43 eteenpäin, niin Kekkonen oli vierailu siellä aika usein. Isäntänä aina Tauno Angervo. Että tämmösiä niin kun epäilyjä tuli näiltä pohjin mieleen, kun tätä tehtävää mulle tarjottiin. Mutta toisaalta sitten Rauman kauppaseuran kohdalla on suuri plus se, että kauppaseuran historia on kirjoitettu, tai siitä on kirjoitettu aikaisemminkin, itse asiassa kolme kirjaa. Opettaja Gunnar Valtonen kirjoitti vuonna 57 60-vuotishistoriaan, varatuomari Eero Ignatius kirjoitti 75-vuotishistoriaan ja 20 vuotta sitten toimittaja Tapio Niemi kokosi 100-vuotiskirjan. Niissä on aika systemaattisesti yritetty kertoa se, mitä kauppasaara on tehnyt ja ihan päätöksiä ja kokouksia myöten niissä on kirjattu kronologisessa järjestyksessä kauppasaran tapahtumia. Ja mä kiitän näitä edeltäjiä niin kovasti heidän töistään, jotka helpottivat minun työtäni häpeämättömästi lainasin kaiken, minkä tarpeellisesti katsoa. Mutta tässä nyt ilmestyvässä kirjassa on hiukan toisenlainen ote kuin näistä edeltäjien töissä. En ole yrittänyt niinkään kirjata näitä tapahtumia aikajärjestyksessä, vaan yrittänyt etsiä suuria linjoja ja pieniä tarinoita ja sitä tunnelmaa ja henkeä, joka kauppaseuran ympärillä on ollut. Tarinatkin oli sellaisia, jotka kertovat kauppaseuran roolista ja tunnelmista näissä käännekohdissa. Tavallaan tietysti tapahtumatkin pakottivat tähän asenteeseen tämän viimeisen 20 vuoden aikana, jossa tietysti sitten painopiste tässä kirjassa on, niin yhteiskunta on muuttunut aika tavalla, joka on pakottanut myös kauppaseuran muuttumaan. Kun kauppaseura 1990-luvulla, jolloin minäkin muuten 90-luvun puolivälissä liityin Rauman kauppaseuraan, niin silloin tämä kauppaseura oli semmoinen yhteisö, jossa lätkittiin päivälläkin korttia tai lyötiin kaisaa biljardipöydällä. Ja aika nopeasti siinä vaiheessa kävi ilmi, että aika oli ajanut niin kuin sen vaiheen ohi. Mieleeni tulee semmoinen yksi tapahtuma jostain vuosituhannen vaihteesta, jolloin mä olin käymässä Raumalla ja muistaakseni menossa Turkuun, mutta tässä sitten jäin odottelemaan bussia, pari tuntia oli aikaa ja mä soitin vanhalle kaverilleni täältä Raumalta, pankinjohtaja Pekka Miettiselle, ja
sanoi, kello oli jotain siis iltapäivä 1-2. Ja sanoi Pekalle, että lähdet nyt tänne kauppaseuraan, otetaan pari gin tonikin ja luodaan vaikka yksi kaiso. Ja pitkä hiljaisuus. Sitten pankinjohtaja sanoi, että Jartti kuule, sä olet 10 vuotta myöhässä. Ei edes pankinjohtajalla tänä päivänä ole mitään mahdollisuutta lähteä kesken päivän työpöydän äärestä juomaan gin tonikkia ja pelaamaan korttia sinne kauppaseuraan. Ja Pekka oli varmasti ihan oikeassa. Ja tämä ajan muutos sitten vaikutti myös kauppaseuraan aika lailla. Sitten kilpailun kasvu, muut tekijät, yhteiskunnan muutos, ne ajoi siihen, että ei sillä väellä meillä kauppaseuralaisilla niin kuin ollut enää aikaa istuskella siellä sillä tavoin kuin ennen. Vanha esimieheni Pekka Marva kertoi hyviä tarinoita siitä, kun hänen isänsä Olavi Marva oli vielä Länsi-Suomen hallituksen puheenjohtajana. Kyllä se niin oli, että silloin kun tarvittiin hallituksen puheenjohtajan nimeä, niin kauppaseurasta ne täytyi aina hakea. Tämä muutos tietysti niin aiheutti sitten sen, että kauppaseuralle tuli myös uusia haasteita, vaatimuksia noissa asiakysymyksissä, joita piti nostaa esiin. Tosi tämmöinen trendi näiden yhteiskunnallisten kysymysten käsittelyyn on sekin pitkään tämmöistä kauppaseuran perintöä. Siis kun katsoo näitä tapahtumia, mitä kauppaseuralla on ollut erityisesti, mä sanoisin muutamissa kriisikohdissa oli niin kuin sotien aikana ja sitten 50-luvulla, jolloin oli omat haasteensa, niin kun katselee, että ketkä ovat olleet kauppaseurassa alustajia, niin ne täällä on vierailu siis merkittäviä yhteiskunnallisia vaikuttajia, eikä suinkaan vaan niin kuin yhdestä yhteiskunnan osasta, vaan on pyritty selvästi kattamaan niin kuin koko yhteiskunnan skaalaa ja pysymään ajan tasalla. Että semmoinenkin perinne siellä on olemassa, vaikka tämä äijät lasikourassa niin on kuitenkin ollut niin kuin semmoista näkyvämpää. Ja nyt puhutaan tästä viimeisestä 20 vuodesta, siis tämän muutoksen sai käsinsä Martti Saarala, joka aikanaan valittiin sitten puheenjohtajaksi, ja Martin oli se niin kuin tehtävä ja mietittävä, millä tavoin näihin haasteisiin vastattiin, ja näistä Martti sitten alkoikin punoa uudenlaista juonta kauppaseuralle. Tärkeä vaihe siinä vaiheessa oli viestinnän lisääminen. Muistamme hyvin nämä puheenjohtajan tiedotteet, jotka oli uutta ja joissa oli paljon konkreettisia asioita, mutta myös syvällistä pohdiskelua, runojakin. Ja tietenkin niissä tiedotteissa heijastui tuo Martin vakaa käsitys siitä, ettei äijät kauppaseurassa lasikourassa enää toimi. Sillä linjalla kauppaseura on hänen jälkeensä ollut. Seuraavat puheenjohtajat ovat noudattaneet sitä samaa linjaa, mutta kauppaseuran on ollut kuitenkin sellainen tilanne, jossa puheenjohtajien työpöydällä on ollut sit paljon akuutteja, vaikeita taloudellisia asioita, jotka on selvästi vieneet niin kuin kauppaseuran hallituksen ja johdon aikaa. Nyt ne ongelmat ovat ohi
toistaiseksi, toivottavasti pysyvästikin. Ja nyt voidaan niin kuin, tietysti katsella taas tätä tilannetta ja mitä muutoksia tämä vaatisi. Mikä sitten olisi semmoinen iso asia? Tässä kirjassa, sen loppuluvussa, puheenjohtaja Veli-Matti tuo esille varmaan tärkeimmän asian. Kansainvälistyminen on varmasti se haaste, johon olisi viisasta vastata ja jossa kauppaseuralla löytyisi oma roolinsa. Kansainvälisellä sektorilla on paljon toimijoita, mutta sellaisia toimijoita, jotka rauhassa niin kuin pohtivat ilman välitöntä pakkoa tai kiihkoa tekisivät johtopäätöksiä ja esityksiä, niin mä luulen, että se on se kauppaseuran tapaisen yhteisön rooli. Ja arvelen niin, että sekä Itämeren piirissä että kauempana löytyisi ainakin Rauman kaupungin ystävyyskaupungeista sellaisia kontakteja, vastaavanlaisia yhteisöjä on tietysti Ruotsissa, mutta myös muualla, ja joihin yhteydenpito voisi olla semmoinen, joka toisi jotakin lisäarvoltaan niin kuin suurta tähän kauppaseuratoimintaan. Tietenkin se on niin, että skruuvi yhä suuremmalla painolla, siitä aletaan järjestää valtakunnallisiakin kursseja kauppaseuroja vastaavien lupien toiminnassa, ja biljardi, ne on sellaisia, jotka kulkee tässä ohessa, mutta on selvää, että tarvitaan tämmöistä, sanoisiko syvemmällekin menevää vaikuttamista ja ennen kaikkea sen käyttämistä hyväksi, että on olemassa samantyyppisiä yhteisöjä eri maissa ja rauhallisissa keskusteluissa niistä voidaan jotakin punoa. Näin se on, ja tämä on ehkä tuon kirjan, jonka te saatte mukana täältä, niin sen tärkein sanoma. Siitä ei tietenkään mihinkään päästä, että se Nortamon ensimmäisiin sääntöihin kirjoittamassa tarkoituspykälässä oleva sanonta antaa vieläkin niin kuin paljon kauppaseuralle. Sen mukaanhan kauppaseuran tarkoitus on herättää sen jäsenissä vireää yhteishenkeä, kehittää kauppaa ja teollisuutta koskevia pyrintöjä ja harrastusta sekä hankkia jäsenille tilaisuutta keskustelujen ja seurustelujen kautta hyödylliseen ja huvittavaan ajanviettoon. Hyvä seuras vaikka kaksi.